Kruunupyyssä 28,5 hehtaarin maatilakokonaisuus, millä peltoa noin 19,5 hehtaaria ja metsää 8,3 hehtaaria. Katso lisätiedot netistä. Päärakennus on valmistunut vuonna 1966 ja sitä on remontoitu pariin kolmeen otteeseen. Viimeksi vuonna 2012 asennettiin maalämpö. Talossa on kaksi huoneistoa. Käydään ensin läpi pienempi 65 asuinneliön huoneisto. Eteisestä mennään olohuoneeseen ja oikealla työhuone. Olohuoneesta portaat yläkertaan ja tässä keittiö varustuksineen. Olohuone on Söderboraksen tien ja Kruunupyyn joen suuntaan, ja työhuoneesta ikkuna on sisäpihan suuntaan. Ja tässä eteisestä mennään työhuoneeseen, missä on nettiyhteys nopeana valokaapeliyhteytenä, eli talo soveltuu hyvin myös etätyökäyttöön. Yläkerrassa on tilava makuuhuone ja WC. Ja alakerran WC:ssä on myös pesuhuone ja sauna sähkökiukaalla. Toiseen huoneistoon mennään talouspään ovesta, ja tämä isompi huoneisto on asuinpinta-alaltaan 84 neliöä. Olohuone, keittiö, isot aulatilat ja kaksi makuuhuonetta. Sekä pesuhuone ja saunatilat ja hyvin varastotilaa. Sekä aulaeteisen päädyssä pannuhuone, missä maalämpöyksikkö. Kaksi erillistä huoneistoa voidaan yhdistää 949 asuinpinta-alan huoneistoksi pienellä muutostyöllä ryijyseinän takaa. Maatilan talousrakennukset ovat hyväkuntoisia ja peltikattoisia ja niissä on runsaasti varastotilaa. Navetta on 23 parsipaikkainen ja alun perin hirsirakenteinen vuodelta 1929. Konehalli on myös iso ja sen yläkerrassa on viljan kylmäilmakuivuri ja alakerrassa runsaasti varastotilaa.
Tilalla on metsää 8,3 hehtaaria, jolla puustoa noin 1500 kuutiometriä. Käyvältä arvoltaan metsäarvion mukaan 52 000 euroa. Tukioikeuden piirissä olevaa peltoa tilalla on 19,32 hehtaaria. Talo voidaan myydä erikseen, pellot erikseen ja metsät erikseen tai kaikki yhdessä riippuen saatavista ostotarjouksista.